niin, hyvät herrat, tervetuloa tänne peli-iltaan ja muistutaan kunnioittaa toisiamme ja peliä. Herrasmies säännöt niin sanotusti. Ensimmäinen peli on pokeri. Pokeri, kyllä. Käy hyvin. On tätä iltaa odotettu. Totta kai. Sitten mitään muuta kuin asettakaa panokset. Yes. Ope. Joo. Tommonen. Yes. Ensin tulee Jarkko sulle tosta. Jep. Kortit. Noin. Ja HP:lle. Noin. Yes, älä sitä ota. Noin. Yes. Haluuko joku tähän vaihtoja? Vaihdan yhden. Sä vaihdat yhden. Mä vaihdan kaikki. Vaihdat kaikki? Vaihdan kaikki. Okei, Peto. He ei ole pitkään aikaa päässyt pelaamaan jätkien kanssa. Niin, nyt alkaa näyttää. Mä vaihdan ton yhden. Vaihdat sen, yes. On right, ja ei mitään muuta kuin siinä. Mitäs teillä on, iske tässä pöytää? Voidaan iske. Siinä on. Jes, ja mitäs sulla? Ässä hai. No niin, ei mitään. Talo voittaa. Yes. Mitäs jätkät haluu sit pelata? Muutenkin mulla on semmonen fiilis, että jäbä kusettaa tässä. No vähän sama haju. Mitä jätkät, hei? Hei, pidä talo tässä. Mä käyn kattoo. Mä oon aivan varma, että täällä on turvakamerat. Ei koki. Ei tää oo mitään turvakamerat. Tää on vaikka tarkastaa. Ei tää on mitään. Tsekataan. Ei vaan olisi jotain vilunkipeliä tässä hommassa. Ei täällä näy mitään turvakameroita missään, hei. Pidä kiinni. Tsekatte taloja mihinkään. Sä pysyt siinä. Hei, mä sanoin, että vaikka mä haluaisin lähteä, niin mä en pääse tästä mihinkään. Pidä kiinni. Pidä. Se on tässä näin. Hei. Ihan oikeesti. Hei. Hei. Kuuntele. Hei. Enkä mä nyt teitä kuseta. Come on. Jos mä kusettaisin, saisit 50% tai 30%. Sovitaan. Hypoteettisesti ajateltuna. Pidä vaan suu kiinni. En mä oo sanonut. Opet! Kaikki okei? Okay? Yes. Löytyi kamerat. Arvasin. Ihan täyttä kusetusta tää homma. Täh! Mä hain köyden tuot. Pikku hetki. Jätkät hei. Pysyt katso siinä, kyllä tää katsotaan tää homma. Jätkät hei. Mitä te meinaatte tehdä se köyden kanssa? Ei, nyt sidotaan sut siihen paikalle. Ja... Sidotte mut tähän päin. Jätkät hei. Katsotaan, kun sä saat se spagetti auki siitä solmusta. Okei. Okay. Niin. No on jätkät hei. Helppoa homma. Jos talo vie joka kierroksen, niin on ihan selvä peli. Tää on helppo homma. Saat sä pistettyä Jarkko sieltä solmuun? Joo, pistetä solmuun. Lähes se tulee sieltä, mä rupean kerää chippejä. Hyvä. Eiks mä voida keskustella tästä jotenkin? Pistäks rusetin? Mistä? Mä oon aina ollut rusettien kanssa huono. HP oikeesti. Nyt niinku... Sinne niin, just noin napaan meni kenkä. Ja siinä on munat. HP, tää on hyvä saalis tänään. Tänään tulee hyvä saalis. Nyt on muuten paha. Nyt on nimittäin Jarkko aika siinä alla ja sun tota pöllön silmä tällä hetkellä niin pussailee mua posken. Nyt! Hei. Vitsi, sä oot ketteräin. Mitä sä ton teet? Sit mentiin. Hei, nyt tuli nopea keikka. Jätkät, hei! Ette mene nyt mihinkään, hei! Hei! Tää oli nopea keikka. Jep! Jätkät! Ette jätä mua tänne, hei! Arvasin, noihin ei voi luottaa. Eihän mä pääse täältä yksin.